Bonjour tous les parents, je m'appelle Tytti Tenhunen et je vais vous parler des études de français que nous offrons au collège Dolari dans notre établissement. No niin, hei vaan kaikille vanhemmille. Mun nimi on Tytti Tenhunen ja tosiaan teille on tehnyt tämmöisen pikku videon, koska olen nyt sairauslomalla, mutta halusin kertoa tästä B-ranskan opinnoista Olarin koulussa ja lukiossa ja sitten yleisesti ottaen ihan monipuolisen kielitaidon merkityksestä. B2-ranskaa tarjotaan siis meidän koulussa 8- ja 9-luokalla valinnaisaineeksi, ja nyt meillä onkin semmoinen tosi kiva 15 hengen ryhmä sitten, jotka on erittäin innostuneita opiskelijoita. Ja mikä on tärkeää, niin on ehkä huomioida, että tämä meidän B2-ranska on sellainen, että se jatkuu sitten sen opinnot lukiossa. Eli siitä voidaan suorittaa ylioppilastutkinnossa koe, ranskan kielen koe, ja sitten se koe voi olla tosi merkityksellinen, kun hakee jatko-opintoihin, sekä sitten aivan ehdottomasti työelämässä, jossa tarvitaan monipuolista kielitaitoa yhä enemmän. B2-ranskan opinnot on sillä lailla hauskoja, että niissä ei pelkästään päntätä mitään kielioppia, vaan pyritään heti alusta asti viestimään sillä kielellä, että sillä pienelläkin kielitaidolla pärjää tämmöisissä pienissä viestinnällisissä tehtävissä. Ja tietenkin siellä sitten tulee niin kuin monipuolisesti myöskin ranskan ja muiden ranskankielisten maiden kulttuuria. Ja meillä on myöskin ollut tämmöisiä opintomatkoja. Tänä vuonna oltiin Brysselissä ja sitten lähdetään ensi vuonna Nizzaan opiskelijoiden kanssa, että tällainenkin on sitten vähän siellä porkkanana, että kannustettaisiin siihen monipuolisen kielitaidon hankkimiseen. Ja tosiaan Suomessa valitettavasti kielitaito on heikentynyt, eli ei osata enää muuta kuin englantia ja jonkin verran ruotsia, senkin osaaminen on heikentynyt tosi paljon. Ja tämän vuoksi tähän nykyiseen hallitusohjelmaan on kirjattu, että kielitaitoa tulisi vahvistaa meidän maassa. Ja sen takia juuri, koska Elinkeinoelämän keskusliitto on sitä useaan otteeseen ottanut esille, että kielitaito on Suomessa rapautumassa ja 90-luvulla esimerkiksi 40% ikäluokasta opiskeli tätä B2-kieltä ja nykyään se on enää joku 20% tai vähemmänkin. Ja lukiossa sitten vielä vähemmän, että näitä lyhyen kielen kirjoittajia on aivan kourallinen, dramaattinen lasku on siinä tapahtunut. Ja kuitenkin tämä maailma kansainvälistyy koko ajan, tarvitaan kansainvälisiä osaajia, ei voi tietää sitä, että onko täällä Suomessa tulevaisuudessa töitä vai onko se ehkä jossain muualla. Ja joskus ihan kielitaidon perusteella niin voidaan rekrytoida hakija sitten tehtäväänsä. Että muistan esimerkiksi oma serkkuni on ydinvoima-alalla ja hänet on sitten valittu 300 hakijan joukosta, 300 aika samantyyppisen hakijan joukosta sillä perusteella, että hänellä oli erittäin hyvä ranskan kielen taito. Eli se kielitaito on sellainen, joka saattaa sitten ihan ratkaista rekrytoinnin. Eli sen takia on erittäin tärkeää, että tässä vaiheessa opiskellaan niitä kieliä ja mitä varhaisemmin kielet aloitetaan, niin tietenkin sitä paremmin niitä oppii. Ja tietysti sekin, että voi sanoa, että aikuisiällä voi sitten opiskella kieliä ja kyllä ehtii, mutta itsekin kun on työelämässä ollut tässä useita vuosia, niin tietää, että se voi olla välillä hyvinkin hankalaa sen ajan järjestäminen siihen kielen opiskeluun. Eli nyt kun meidän yhteiskunta tarjoaa tällaisen mahtavan mahdollisuuden opiskella kieltä ilmaiseksi, niin mielestäni siihen kannattaisi tarttua. Ja sitten tietenkin semmoinen juttu, että aika usein sanotaan, että joo, että se ranskan kieli on semmoista elitististä ja ei sitä puhuta kuin Ranskassa ja ei meidän perheessä kukaan osaa ranskaa.
Niin mä muistuttaisin siitä, että tämä kieli on kuitenkin sellainen, jota puhutaan 5 eri mantereella, ja kaikista suurin ranskankielinen maa on Kongo Afrikassa. Ja arvioidaankin, että ranskan kielen puhujia, täällä Suomessa sanotaan, että ranska on pieni kieli, mutta nyt tällä hetkellä niitä puhujia on 200 miljoonaa suurin piirtein, ja arvioidaan, että vuoteen 2050 mennessä niin näitä puhujia on yli 700 miljoonaa. Eli ranska on tulevaisuuden kieli, ja varsinkin siellä Afrikassa, ja Afrikkahan on tällainen nouseva maan osa, että siellä on paljon talouksia, jotka nousee hyvin, hyvin paljon suuremmalla kasvuvauhdilla kuin Suomi esimerkiksi. Eli se maailma, missä me nyt eletään, niin se ei ole se maailma, mihin teidän lapsenne valmistautuvat, että täytyy nähdä niin kuin sinne tulevaisuuteen. Ja sitten ehkä vielä semmoinen juttu tästä ranskan opiskelusta, että meidän koulussa on myöskin mahdollisuus suorittaa tämmöinen DELF-tutkinto. Eli sen voi suorittaa ihan jo tässä peruskoulun aikana sen ensimmäisen tason, että siinä on useita eri kielitaidon tasoja, jotka on tämmöisellä eurooppalaisella viitekehyksellä arvioituja. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä kielitaitotodistus, niin tämä on voimassa ihan kaikissa maailman maissa ja on sillä lailla arvokkaampi kuin esimerkiksi tämä ylioppilastutkintotodistus, koska siinä testataan myöskin suullisen kielitaidon osuutta. Ja näitä kouluja ei ole hirveän monta Suomessa, missä tämän voi suorittaa, mutta meidän koulussa sen voi. Ja tämä on tosiaan Ranskan valtion, Ranskan opetusministeriön koordinoima kielitutkinto. Eli tähänkin saatte sitten mahdollisuuden, kun aloitatte ne Ranskan opinnot. Eli nyt kannattaa vanhempien ihan lahjomalla tai miten tahansa niin korostaa lapsille monipuolisen kielitaidon merkitystä ja kertoa näistä kaikista jutuista, mitä täällä on tullut esille. Ja kielitaito on sellainen asia, että sitä ei varmasti ikinä kadu. Eli siihen kannattaa satsata kyllä jo peruskoulussa ja lukiossa. Jos teillä on jotain kysyttävää kielten opinnoista, toivottavasti vielä pistetään semmoinen pikku video, minkä meidän opiskelijat on tehnyt, niin mä laitan sen vielä tulemaan tähän näin, jos teillä on aikaa katsoa se. Mutta jos teillä on kysymyksiä, niin vastaan niihin todella mielelläni. Eli mun nimi on Tytti Tenhunen ja mun osoite on tytti.tenhunen@espoo.fi. Eli sinne voi, tai sitten Vilman kautta, niin ihan milloin vaan kysyä mitä vaan tästä kielten opiskelusta. Kiitos teille ja hauskaa illan jatkoa.